Kaikki vila. No niin. Terve täältä Taimaasta vielä. Mulla on tullut tänne VT. Vieraileva tähti. Hello, hei vaan. Miltäs nyt tuntuu olla täällä? Missä se on? Timottisessa paikassa. Aika täydellistä. Ihan Ensimmäinen aamu. Maisemat on kohillaan. No puulijat ette nyt nähnyt. Se on ihan täydellinen. Se voi kuvata sitten myöhemmin. Me lähdetään nyt katsomaan meille aamupalapaikkaa. Niin katsotaan mitä keksitään kuvattavaa tänään. Mä oon laittanut henkeni niinku sun käsiin, tiesit sä? Nyt tässä katollakin on niin. Mieti, kun olisi Amazing Race ja sit sun pitäisi tulla tänne, ja sit niiden pitäisi niinku yksi tehtävä, että sun pitäisi laskea, että kuinka paljon noita käärmeitä heikolottareita noin. Tossa on. Sä et ainakaan pysty laskemaan, kun sä et edes näe sinne asti. En niin. Onneksi mä oon mukana, niin mä pystyisin sentään laskemaan noin. Mut voiko sun luottaa? Jos mä en tiedä, osaanko mä vaan laskea noin pitkälle. Toinen ei osaa laskea noin pitkälle ja toinen ei vaan näe tonne saakka. Mulla on sulla. Kato miltä näyttää noi katot, noi on tommosia niinku siellä kasvaisi jotain kasvillisuutta tuo kato. Toi puoli mua kiinnostaa enemmän, kun se on tommonen vähän niinku lahonnut. Siellä on ovi auki, mennäänkö katsomaan? Äiti tykkäis vaan tämmöstä kimalle. Äitille terveisiä. Oliko tää nyt se, mikä se mikä sukupuuku? Tree of Life. Tree of Life, elämänpuu. Oho, aika hieno. Täällä kun järjestäisi joku juhlat, niin ei tarvitse paljon enää laittaa mitään paikkoja, kun täällä on jo valmiiksi niin hienon näköistä. Sitä on vähän ylisellä nämä matot.
Meneekö kärrynpyörä? Mitä? Meneekö kärrynpyörä? Meneekö? En mä osaa. Kyllähän se meni. Hyvinhän se meni. Tuu kattoo. Se on siistiä. Tuu kattoo. Joo. Koskeeko ne sit tulee semmonen valo? Älä koske, täällä menee joku. Hansat laukee, jos sä kosket siihen. Jep. Tässä on vessa. Joo, ei. Onko pelottavan näköinen? No pikkasen, sitten kun sä päätät vielä tarkemmin. Joo. Kato täälläkin kun on tämmönen mysteerikasvo. Mysteerikasvu. Tai tämmönen, että... Tapansa. Onkohan täällä joku kakalla? Okei, niin se on. Pitäisikö mä tehdä tämän painaa vaan? Pitäisikö täällä se kurva? Oho. Täällä meidän ei varmaan pitäisi olla. No ei varmaan. Mulla on tämmönen kosteus. Joo, hieno. Ei tuoksu mitenkään suuremmin. Ei tuoksu. Mm. Vai tästä se korjaa? Ei tästä ne sisällä pääsisin näkemään vähän silleen. Rintalle. Me ollaan ainut Eikö se ole mopo? ihmiset täällä, tai ainakin ainut turistit. Täältä ainakin pääsee tänne ylös. Se on niin iso kokoinen tätä. Jep. Katto tuolta ainakin näet. Tää on vaan tämmönen... Huomaatko? Mä luulin, että tänne olisi tullut sisällä, mutta tämähän on vaan... Joo, joo. Niin sä luulit, että tää on niinku semmonen vähän niinku iso talo. Joo. Tää näyttäisi kyllä nyt vähän siltä, että ei tätä ole kyllä yleisölle, isolle yleisölle vissiin kauheasti avattu tätä paikkaa.
En tiedä minkä takia se sitten se mies sanoi, että voidaan mennä. Ei sitä varmaan sitten kiinnostunut. Mutta mun mielestä tää kyllä näyttää siltä, että tää pitäisi olla suljettu ja remontissa tää paikka. Jep, joo, se. Toi olisi niinku... No ei se ihan varmaan lattiaan ottaisi kiinni, mutta ei kaukana ole. Avaruudesta menisi tuohon. Avaruudesta? Niinku avaruus, semmoinen kämpän avaruus. Jep. Hornbar. Ei. Fujiyama is fully booked. Sunday brunch is fully booked. Eikö tää on ollut jotain brunssia? Niin tää on ollut niinku joku hotellityyppinen tai joku. Missä ne kämpät on sitten ollut? Tai resortti tuossa lukee, että kai täällä varmaan tuolla sivulla tai jossakin voi olla. Ne. Ja tää on niinku se päärakennus sitten, missä on ravintolat ja baarit. Ja... Tää on taas pysynyt ihan suht hyvänä toi paperi. Niin no ei tää nyt on monta vuotta tässä ollut ja Niin, tää on sateensuojassa. Confirmation card. Harmi. Spa. Täällä on ollut spaakin. Mr. Brian and Mrs. Nuts Eriksson with family. Terveisiä sinne, jos katsotte videoa. Ei ole luottokortin numeroa eikä muutakaan. Mielenkiintoista tietoa tässä. Voi. Siis kato, se on ollut jotain tämmöstä, kato. Siis täällä on ollut ihan tämmönen meininki. Joo, tommosia paperilyhtyjä. Niin. Meillä on ollut varmaan ihan niinku tämmösiä... 2018, onks toi nyt sitten toi... Marraskuu. Niin. 22. Ennen covidia. Totta. Tää on varmaan covidin aikaa mennyt konkurssiin. Totta. Kato. Wow. Täällä on nimittäin paljon siis samalla lailla täällä Thaimaassa niin kärsinyt bisnekset siihen aikaan. Tässä on näitä suiteja näkyy. Huomasitko? Tai siis tätä kämppiä. Aha. Situated within the spa residence 2 steps from Diva Spa itself, you are always close to the soul of our resort. Kun tässäkin onkin tommosia... Tää on varmaan sitten... Tää on ollut kyllä hieno paikka. Tää ihmettä. Deluxe Colonial Suite. Onko se tämä koko? On se yksi. On vissiin. Eli siinä on ollut terassi, makuuhuone, olohuone niin kuin yhdistetty, jonka toi on, onko tuossa seinävälissä taitaa olla. No vessa. Siinä on kaksikin, kato. Whirlpool bathtub, eikä no kylpyammi. Morjes. Standing rain shower. Oliko se mainittu? Siis aika kivan näköisiä. No oo. Master bedroom. Kyllä ne varmaan sitä näin pystynyt työntekijöitä täällä pitämään. Mitä? Et jos se on ollut näin iso, koska ei ollut Asiakkaita, niin konkurssiinhan se menee silloin. Niin, sitä kun ei työntekijöitä voitu pitää. Sitä on ollut varmaan oikeasti tosi suosittu, voi se jotenkin väittää. Jep. Tää on lisää. Tää on ollut kunnon luksuspaikka. Ja sitten tänne sisälle tulee, niin... Penthouse residence. Deluxe 2-bedroom residence with pool.
Hyvän näköisiä nämä pohjapiirustukset. Ja tossakin. Oho. Siinä on tämmönen puolikin, vau. Tosi kaunis. Penthouse täyssä. Jep. Melkein 404. Mitäs siinä mun yksiössä olikaan? No mulla on ainakin 54 mun kaksiossa. Royal Residence. 6 makuuhuonetta. Siis vähän toi semmonen just kun tulee perheen kanssa. Missä näissä on nämä kaikki paikat täällä? No kun noissa sivullahan oli, näikö se? Niin noi varmaan noita Kämppiä justiin, ja mitkä on nyt tosta. rikkinäisissä, mitä me kuvattiin tässä aikaisemmin. Huhhuh. No nyt selvisi, mikä paikka tää on ollut. Niin. Minä katsotaan mitä toi sisällä. Joo. Toi varmaan nyt se ruokailu. Onkohan tässä ollut nyt sitten joku ruokailutila vai mikä? No kun tuolla on tuolla toisella puolella just tommonen Tää näyttää kyllä niinku tämmöseltä... No. Se on varmaan siirretty tuo pöytä tuohon jälkeenpäin. Ja kun se on toi pylväs siellä, niin vois kuvitella, ettei se tossa ole. Löytyykö täältä jotain aarretta, mitä ottaa muistoksi? Tuossa on hei, katso. Löytyi munaa. No. Pian. Toimii. Toimii. No. Aika epävireessä. Harmittaa jo semmonen kunnon flyykeli. Mitäs semmonen, eiks tää oo flyykeli? Nyt semmonen iso. Avattava. Onks tää tämmönen avattava? On se Kai se tuolla. täältä pelaa auki. Niin. Siis nää on ollut varmaan vähän niinku kahvilla seellä. Mitä? Tiedätkö olla musiikkisoittoa? Tää paikka on ollut vähän niinku kahvilla siellä Pirkkalassa. Ei, mutta... Niin, kyllä. Siis niilläkin on piano siellä, jos niillä on live-soittoa. Joo, okei. Okay. Ymmärrän. Eikö sä avasin, kun mun tulee heti se hei Vila? Joo, joo. Ei täällä ole astioita, jos sä haluat. Missä muuten silloin turha osteta astioita, kun täältä saa? Jep. Ei oo CD:tä tallessa. Mikä ei oo? Original Oldies hit 86. The best of 60s. 60-luvun jotain poppia. Kassakonekin löytyisi. Mitä ihmettä? Kato kännyköitä. Tuolla on kunnolla penkoa. Katonko näissä
Kuvakseen. Siinä on ainakin levyjä. Koskahan täällä soitin, jos laitettaisiin päälle soimaan. Tuolla kaapissakin on lisää. Sähköä ei varmaan vaan. Oho, ihan niinku Nokia-versio. Tai isompi vaan. Kynttilä. Onko? Tuoksuuko miltä? Käyttämät. Voidaan tuoda... Mennään tonne puolelle istuu iltaan, niin voidaan sytyttää se. Siis tää on ollut ihana avara tää. Leimasin. Laita tähän. Toimiiko vielä? Joo. Oho. Oi, nyt sä oot tule. Tuota kanseloita. Laita vielä ottaa se. Jep. Onks kiva penko? Oh. Täällä on avain. Löytyi. Salaisen. Noniin. Sitten täytyy vaan etsiä, että mihin toi sopii. Tässä on sitä kunniamerkkejä. Traveler's Choice 2014. TripAdvisor. Siis tää on niin surku ajatella, että oikeesti. Jep. Vai onkaan tää omistaja sitten jotenkin menehtynyt tai? Ei, kyllä mä oon ihan... Tai mistä sen tietää? Nee. Mutta kyllähän nyt jos omistaja menehtyy, niin yrityksellä on monesti sitten... Jatkaa. Tässä olisi ollut sitten puutarha. Luulen, että se on se COVID. Jep. Hyvät sohvatkin mennyt. Mutta samaan aikaan on tosi outoa, tai jotenkin olisin ajatellut, että ihmiset olisi tullut ja napannut nämä tarvikkeet täältä itselleen. Siis silloin, kun ne vielä oli tossa noita sohvia, mitkä on ollut varmaan alkuun ihan hyvän näköisiä. Tuolla. Esim. Piano. No okei, mä olisin varmaan ainut ollut joka. No se piano on aivan. Niin. Tuolla on ollut varmaan niitä hotelleja. Oi, kotoa! Menikö tää mustaksi? Vai näinkö mä vaan omia? Mitä niitä on? 5? Viisi. Pitäkö mä tulisi vähän 5? 3, 4, 5. No. 5 puhvelia vaan tänään. Kyllä kun on lihaa sulle. No. Puhveli. Niin, eikö se ole semmonen? Mistähän tonne siellä pääsi? Kato, nyt se huomasi meidät. Ne huomas, kato. Joo. Moi. Terve. Nyt tuolta ei pääse enää. Eikä kyllä tostakaan. On pakko tehdä vielä. Harmi se ei mennyt kuvaukseen. Iski flunssa. En tiedä. Se on ihan pelästyneen näköinen tuo oikein. Tuijottaa silleen mitä ihmettä kun tämä on.
Hidastetusti vaan kääntyy. Ei kiinnosta. Aikamoista. Tässä on ollut kunnon terassikin tuolla ylhäällä. Ja tuo alhaallakin on. Joo, tuo parveke siis. Niin. Et. Ollaan tuolla, pääsisiköhän tonne, että onkohan siellä ne huoneet, kun siinähän on kaikki ollut nämä tarvikkeet. Jos kierretään tuolta takaisin sivusta, niin voidaan ehkä päästä sinne. Noita. Ja tuolta. Pääseekin. Niin kyllä tää nauhoittaa koko ajan. Mutta akku loppuu kohta, näytti sinne. Se on vaan sammuttanut tuon ruudun koska sen lämmön takia. Ja me ei nähdä mitä se kuvaa. Siinä on ollut uima-allas. Ei ole isokin. Kannattaa katsoa, että mihin astuu, ettei joku käärmettä. Aika siistiä. Luonto on kyllä hyvin vallannut tän takaisin. Kai meidän pakko mennä tonne. Mitä? Olisi pitänyt vaan olla toisenlaiset kengät. Pääsitte. Tämmösiä... Mitä tää nyt on, tämmöstä liaania kasvaa tuolta puusta. Sinne pääsis pulahtaa, jos... Mitä? Tuonne vois pulahtaa, jos tuntuu, että tulee liian kuuma. Pitäisikö? Jep. Täällä palaa valot. Tuolta pääsee varmaan. Ettei kukaan huomaa meitä. Mennään takaisin. Luulen, että tonne pääsee jostain niinku toista kautta. Mitä työntekijät käyttää. Tää on ihan musta näyttää. Oi, kuinka kaunis. Oltais voitu tulla kokeilemaan, harmi tää on nyt tämmönen. Ohoi, helposti. Toivottavasti lähtee toisessa. Kuvittele, että tossa olisi ollut se puuli. Mikä on? Totta. Ennen puulia lähtee. Kelttä kun olisi mukana ja retkeilikamat, niin täällähän voisi hyötyä. Juu. Telttavaa.
En tiedä, olisiko telttaakaan tarvinnut. En tiedä, olisiko edes telttaakaan tarvinnut, kun tossa olisi ollut. Patjenkin olisi saanut tuolta sisältä. Hmm. Päästään sisälle katsoa. Kumitteleeko hän täällä yöllä? Varmasti. On kyllä varma, että kummittelee. Oho. Pitäisi olla vähän siivoleita. No niin, tätä mä tarkoitin, että ei ne ole vienyt mihinkään näitä. Täällä vois nukkua. Apua. Ovi vaan kiinni. Jep, ei kukaan edes. Ei täällä mitään telttaa tarvitse. Ei tarvikaan. Ihana mikä tuoksu. Siinä on vaatekomerokin. Uusi testamentti. Hieno yöpöytä. Mm. Aika iso. Tai komerokaipaa. Mikä? Tää. Niin täällä. Hyvä. Sitä on hajotettu kaikki tauluineen ja... Sitähän on kunnon tämmönen kaksia. Isompikin. On kyllä luksusta. Lampunkin saa tosta. Mikä? Lamppu. Siellä on taas kekko. Mutta tässä on vessa, hei. Lukee. En tiedä näkyykö sinne mitään, mutta... Sieltä pulpahtaa joku käärme. Red voisi vielä ottaa mukaan. Ai se on muuten sinne. Mutta ei päästä. Siis niin varten, jaa. Mutta ei jotain muuta tapana. Pientä. Tuo vessa, jos hätä on, niin... Ai oikeesti? Mä en edes mennyt sinne, kun se on pimeätä, että täältä ei varmaan näe mitään. Aina siis on nyt sillä aika... Sitten on niitä ovia jo, niin... Pikku verhotkin. Ihan tilallakin. Saatko auki? Täällä on paska. Joo. Uskallas mulla ottaa ton kiva? Ei se. Jäädään jumiin tänne. Mäkin seitinkin täällä. Pitäisikö jatkaa vielä? Mitä mieltä? Pääseekö tuolta? Mitä tuolla voisi tässä? Okei. Ne niinku yhtäkkiä vaan voimistuu toi. Täällä voi olla
Mieti kun siellä tulisi urakalla sua päin. Sitten täytyy vasta tänne huoneeseen. Ovi kiinni. Katsotaan mitä täällä on. Wellness spa. Tää on niin jäykkä, että se ei saa aukeaa. Siinä olisi 60 minuuttia. Paljon se on? 3000. 2 hierojaa. Tunti 20 minuuttia. 7 tuntia. Jätäks mä tää muistuksi? Hyvä näitä hämäkisiä. Mitä? Oletko antanut sitä niin pitkään, mutta sänkkittelen mukaan. Joo on. En jaksanut enää. Joo. Tää ei ollut. Tässä Kuvaanko se siinä? on. Tästä. Kato, siellä on hevonen vai mikä toi? Niin se on ehkä. Mitä vittua? Sehän on ihan yllätyksiä tää mitä paikka. Jep. Tuossa tulee se leijona sieltä. Tai poni vai mikä toi? Sillä on noin valjaakki. Voi. Ihan kärsinyt näköinen. Mitä se täällä tekee? Varmaan samalla tavalla kuin ne toisetkin. Mä olisin ottanut kaikki eläimetkin tänne. Hyi, mikä tää on? Se on vähän kärsinyt katoa. Oi. Oi. Oi toista. Just tuotiin viimeiset vedetkin. Ois voinut antaa sille vettä. Kato siellä noita näitä. Ei se varmaan keksi mitään muuta vaan. Se on järkytään. Jep. Oi, oi. Se on kyllä laaja. Kato se vähän ontuukin tuota jalkaa. Jep. Mietin vaan, että onko se kuinka kauan se on ollut täällä ja miten se on päätynyt? Miten se olisi päätynyt tänne? Eikö voi kysyä, että onkohan täällä ollut näillä sit oikeesti niinku näitä eläimiä täällä? Miten toi nyt vuosia on voinut täällä elää? Oikeastaan tiedä. Yksi. Niin. Ellei se olisi just syntynyt jo.